naapurita soittaa yöllä stereoitaan. Hiljaisuus alkoi ajat sitten. Ei auta enää sormella toruminen. Kohta haastemies toimittaa varoituksen virallisen. Hupsista joku teki pienen mokan. Väärän oven lukko sai uuden sarjoitukseen. Asukas oven takana seisoo avaimineen. Onneksi lukkoseppä korjaa mokan. Osakas sai muikkarin kotiin kannettuna ja puhelin soi heti aamulla kuumana. Enhän minä mitään laskua ole unohtanut. Nyt kyllä reklamoin, mutta laskut olisi hyvä maksaa ajallaan. Isännöitsijän työ on kuin sirkusta. Isännöitsijän työ on psykologia. Kun yksi palo sammuu, toinen roihahtaa ja kahvikuppi jäähtyy työpöydän nurkkaan. Tilaan yhtiön paperit, ne tarvitaan nyt. Puhelin soi jo aamulla, eikö ne tullutkaan? Miksi koirat kakkaa pihalle ja parvekkeella tupakoidaan? Kyllähän isännöitsijä tämänkin hoitaa. Hallitus haluaa kokousta, kalenteri täyttyy taas. Isännöitsijä valmistelee kokoukset. Puhelin soi, sähköposti huutaa, kalenteri repeää. Mutta näihinkin isännöitsijä keinot keksii. Isännöitsijän työ on kuin sirkusta. Isännöitsijän työ on psykologia. Kun yksi palo sammuu, toinen roihahtaa ja kahvikuppi jäähtyy työpöydän nurkkaan. Vesivahinko yllättää keskellä kiireisintä päivää. Vesivahingot, urakat, vakuutukset, kustannukset pyörii päässä. Asukkaat kyselee, kuka tämän korvaa, mutta isännöitsijä pitää paketin kasassa. Jonkun auto on taas väärällä paikalla, naapuri ikkunasta tilannetta